ihana tuoksu. Mitä sä teet? Sämpylöitä. Mitä sä laitoit? Vettä, kuivahiivaa, 3-5 sämpylää, hunajaa, öljyä. Ai miksi? Hunajaa. Makuutuomaan. Siirappikin kävi. Sitä paitsi se nopeuttaa hiivatoimintaa. Joo, moi! On mansikoita, luomuja, keksejä, oliiveja, parmankinkkuu. Hei, sit mä löysin tämmöstä ihanaa luomupriitä ja sen kanssa viikunahilloa. Hei, ruusulimppania. Sohvan päädyssä. Joo, sitä paitsi tuoreita sämpylöitä tulossa. Kyllä. Jos 500 € skootterista annetaan 5% alennus, kuinka paljon jää maksettavaksi? Liikaa, koska ton lisäksi tulee kypärä ja pensat. Ne. Eli sä tuot makeet ja mulla on viltti ja lasit, kyllä. Nähdäänkö me Kaarisillan vai Kirvatsillan? Eikä! Anteeksi. Äiti, ruoka on valmista! No niin. No nyt nää palo. No niin lapset. Kamat päälle. Nyt lähdetään kauppaan. Joo. Terve. Saanko 4 tortillaa ja 6 sämpylää? Onko uunituoreita? On totta kai, aina. Kiitos. Sämpylä. Kiitoksia. Ja tortillat, olkaa hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Hei.